Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja veljeset, minä olen Korppi ja sinä et niin hyvässä kuin pahassa. Ja mulle tuli probleemi mun näppäimistön kanssa. Siis mulla on jo pidemmän aikaa mun näppäimistössä ollut silleen, että se Q-näppäin on vähän niinku tahmeen oloinen. Niinku että se, kun mä painan sen alas, niin sit sillä kestää pikkusen aikaa tulla takaisin ylös. Ja se on häirinnyt ainakin Lollin pelaamista jonkun verran. Koska Q-ability ei ole toiminut ihan hirveän luotettavasti. Ja minä nyt sitten tietysti hölmönä ihmisenä niin yritin itse lähteä sitä korjaamaan silleen, että mä otin sen Q-näppäimen irti näppiksestä. Ja sitten, että olisi helpompaa niin kuin katsella, että mitä siinä on, niin otin sitten myös ympäröivät napit, eli W:n ja A:n ja Tabin ja ykkösen ja kakkosen siitä irti. Ja sit kun mä laitoin ne kaikki napit takas, niin tää oli lopputulos. Eli nyt tosiaan A toimii ihan normaalisti, tabi toimii ihan normaalisti, ykkönen, kakkonen toimii ihan hyvin, mutta W on jumiutunut ala-asentoon. Mä en sitä tahdo saada millään nyt enää niinku ylös. Ja Q:sta puolestaan on tullut jonkunasteinen trampoliini. Että näin. Mä en edes osaa laittaa sitä takaisin paikalle. Että näin. Nyt se ei ainakaan tartu liian kovasti kiinni tohon. Et sen ongelman mä sain korjattua. Mut nyt sit seuraava ongelma on se, että miten mä saan sen pysymään riittävän paljon siinä kiinni. Ehdotuksia otetaan vastaan, mutta suoraan sanottuna mä kyllä uskon, että nyt lähti näppisvaihtoon.